Joo, tässä taas. No, WHO on nyt luokitellut sen koronaviruksen, nyt, mitä se on, että kansainvälinen terveysuhka sinänsä, että niin, alkaako jossain vaiheessa aikaa paniikille? No, ei tietysti kannata, eikä se vielä nyt niin paha. No, sinänsä hemmetisesti ongelmia se voi kyllä tuottaa, varsinkin jos on joku kroonisia sairauksia. Mä katsoin mitä arvioit, onko se, että prosentti pari ihmistä, siis ainakin tällä hetkellä tietojen mukaan, jotka saa sen, niin on vaarassa menehtyä. Eli on se nyt aika ikävä tietyllä tavalla, mutta suhteellisesti, että onko se nyt vielä enemmän kaatanut kuin niitä tavallisia tautiepidemioita, mitä tulee. Ei vielä, mutta tämä on tuntematon tauti, eikä tiedetä vielä, mihin se pystyy ja miten se mutatoituu, jos se nyt on. Mutta rajoja on alettu jo laittaa jo kiinni tässä tapauksessa. Onko se Venäjä sulki näitä rajoja ihan äskettäin? Onko se nyt tänäksi oli vain eilen sinänsä tässä vaiheessa, että sitä aletaan vähän huolestua tietyllä tavalla tässä vaiheessa. Ja oliko siinä, että Italiassa laitettiin karanteeni laiva ja lakkautettu lentoliikenne Kiinaan? Finnairkin on kai nyt lopettanut, peruu kaikki Manner-Kiinaan suuntavat lentonsa, että tämä nyt on vähän ikävää ja sitten yritetään kartoittaa, missä niitä on. Ruotsissakin, niin kuin sanoin, ja oliko siinä, joku sanoi, että Englannissakin oli joku tapaus ja muita vastaavia, että se alkaa pikkuhiljaa vähän niin kuin päästä eteenpäin. No, veikkaan, että jossain meidän teollisuusmaissa niin kuin pystytään jollain tavalla kontrolloimaan sitä. Ja no, tuossa on vähän mielenkiintoista juttua, että WHO kehuu Kiinaa. Mäkin katsoin sen mielenkiinnolla sen pätkän näin siitä, kun sitä kehuttiin silleen, niin vähän mielenkiintoinen näkemys sinänsä, että osa asiantuntijasta, mitä Ylekin vähän kritisoi, että niin, tämä on vähän niin kuin, että se yrittää vähän nöyristellä Kiinaa vielä vähän rajummin, että me ei oikein tiedetä, voiko kiinalaisten viranomaisten antamiin tietoihin niin luotettava. Itse asiassa, onko ne antanut sen viruksen niin kuin tietoja tai virusta eteenpäin, minkälainen asia on? Kanadassa kuulemma näin jonkun artikkeli, että ne onnistuu eristämään se viruksia ja tekemään sitä laboratoriossa lisää, että ne jakaa sitä tietoa, että ehkä joku laboratorio tai lääkäritutkija keksisi, että hemmetti, miten tämä toimii ja mitä sitä voisi torjua. Toivottavasti siinä Kiina ei tainnut niin hirmoisesti levitellä tätä tietoa vielä. Olisi ihan kiva, mutta nekään haluaa esittää, että tässä pystyy tekemään, me kyllä hoidetaan tämä kaiken hyvin ja niin päin pois. No, WHO tuntuu kehuvan kovasti, että mutta kriittisyyttä ei ole, että siinäkään nyt halutaan esittää, että Kiina pystyy siihen, no, sen yhteiskunta, niin kuin sanoin jo, isoveli valvoo, niin ehkä se pystyy tietyllä tavalla tekemään tätä. Mutta kohta se nähdään, kuinka hyvin se pystyy siihen. Kiinahan, vaikka se on teollistunut, niin kuin se ei ole enää niin tietyllä tavalla kehitysmaa. Siellä on niin kuin ihan, jos katsot, niin kuin, no, ainakin propagandakuvaa, mitä Kiina lähettää eteenpäin, niin sehän on hyvin kehittynyt kaupunki ja muita. Mutta muistakaa, yli miljardi ihmistä. Sinne mahtuu pieniä kyliä, teollisuusalueita, köyhällistöä ja slummeja. Ja nyt on kohtalainen matkustus, se onkin uuden vuoden, kiinalaisen uuden vuoden juhlinta. Mihin se asti se on ennättänyt jo levitä? Tässähän oli, että tästä uudesta koronavirusista tiedettiin jo joulukuun alussa, mutta silloin sitä tietoa ei levitetty, kun no, näyttää kommunistisen puolueelle vähän ikävältä ja julkinen keskustelu on kielletty jossain määrin. No, nyt sitä kai, niin kuin sanoin, nyt se on räjähtänyt julkisuuteen, ei pysty enää kieltämään, joten nyt peitellään sitä, että sitä peiteltiin sitä juttua. Tässä on niin kuin se kuuluisa sanoi, että viestintua ja ammutaan yleensä tai surmataan, niin kukaan ei halua tuoda huonoja uutisia, varsinkaan omalta alueelta. Johtuu sitä kommunistisen puolueen järjestelmästä, minkä se on luonut. Mutta kumminkin. Se koronavirus on lähtenyt nyt leviämään. Mun huolestuttaa oikeasti, että jos se pääsee johonkin niin kuin oikeasti slummille tai köyhille alueille, jossa ei ole siinä, että se on alkanut päästä moneen maahan Kaakkois-Aasiassa ja muissa vastaavissa levinnyt, no, Hongkongissa, en mä tiedä, onko se missä alueella, Etelä-Korea, Taiwan, Pohjois-Korea, tai no, sillä se voisi tehdä vähän tuhoa aikaa Pohjois-Koreassa, mutta tosiaan ei tiedä, kun se varmaan salaa sen. Mutta mä näin myös muutamia mauksia myömmärissä Intiassa. Se rupesi itse asiassa pelottamaan mua pikkusen. Mä en tiedä, että miten Intiassa, kun se on vähän enemmän pakkautunut jossain määrässä sama määrä melkein ihmisiä, mä en tiedä, onko Intian väkiluki ohittanutkin. Ohittiko sitä tässä äsken, tämän mä en muista. Mutta miettikää, jos se päästee johonkin sellaisen alueelle, jossa on kymmeniä miljoonia ihmisiä se virus siellä vähän lämpimmissä olosuhteissa Intiassa. Ja se pääsee siellä lähtemään riehumaan. Silloin aletaan olla vähän huonolla tilalla, vaikka niin kuin
vaan prosentti ihmisistä menehtyisi tähän. Mutta jos se menee niin kuin vaikka 1 000 000 parin läpi, niin kyllä se alkaa pikkuhiljaa se väestömäärä kasvaa. Puhumattakaan minkälainen rasitus joutuu sitten terveydenhuoltojärjestelmään. Kaikkien muiden ongelmien päälle tulee tämä. Ja sitten jos ne ihmiset kaipaa sitä hoitoa, että ne selviäisi sitä pahuksen taudista, että sitä ei välttämättä ihan kotona sairastamalla ihan niin kuin onnistu. Osa tietysti selviää siitä. Niitä on. On ihminen ennenkin selvinnyt tautiepidemiassa. Helvetti selvittiin ihan mustasta surmastakin Euroopassa. Tosi 1/3 väestöstä kuoli, että olisi nyt aika loinen koettelemus sinänsä. Mutta nyt katsotaan, että miten tämä lähtee leviämään oikeasti. Ja sitten katsotaan, että minkälaisia tekoja laitetaan siinä vaiheessa. No, ainakin lennot on lopetettu. Ja nyt vahditaan, että miten se leviämys menee. Ja rajoja menee kiinni. Niin kuin sanoin, Venäjän raja meni kiinni. Eli kyllä siinä jotain merkitystä. Jostain ollaan huolissaan. Ei joko esitellään liioitellusti, tai sitten tämä on jotain todellinen, vai että onko nämä toimet liian vähän. Ei vielä tiedetä. Eli tästä tulee aikamoinen sotku tiedossa, jos tämä nyt oikeasti lähtee leviämään. Ja me voidaan pahimmassa tapauksessa mitä vasta jälkikäteen, mitä hemmettiä tapahtui, että oliko tämä niin lähellä vai oliko tämä ylimitoitettua toimintaa ja muita. Ja sitten puhumattakaan, että voidaan luottaa esimerkiksi Kiinan tietoihin. Sehän on aika vähän kyseenalainen juttu sinänsä. Mutta katsotaan nyt, onko tämä tilanne hallinnassa. Ehkä me aletaan nähdä sitä tietyllä tavalla, jos se pääsee muihin maihin, niin kuin mä sanoin, pelkään sitä Intia. Jos se siellä lähtee leviämään isosti, niin sitten rupeaa vähän mietityttämään, että onko Kiinankaan epidemia mitenkään hallussa. Luvut kasvaa pikkuhiljaa, mutta ehkä, jos siinä käy tietynlaisia mutaatioita siinä viruksessa, voi mennä pahemmaksi tai helpommaksi. Se mutatoituu hieman, ettei se ole niin vaarallinen. Ihmiset saa tartunnan, sairastaa sen ja sitten niillä on immuniteetti. Ja seuraavat kannat, jotka tulee, niin ne ei vaikuta enää siihen ihmisiin. Tälleenkin tapahtuu. Eli nyt katsotaan, mitä tehdään, mutta ainakin nyt WHO on ottanut vakavasti. Nyt tämä alkaa olla vähän maailmanlaajuinen ongelma, että nyt katsotaan, mihin hemmetin asti sitä pahuksen lentsu oikein päätyy. Vähän niin kuin siinä lentsuelokuvassa, mitä Suomessa tehtiin. Niin, pistiäsi kuulemme jonkun Afrikan diktaattorinkin lopuksi ja nurin tai vähän sairastamaan, että pitkälle se pääsee. Niin, pääseekö se Afrikkaakin asti? No, siellä on kyllä tauteja omastakin takaa, mutta se on aika hauska. Ehkä tämä olisi niin kuin joku sanoi, parhaimmillaan tässä käy niin kuin, mikä se vitsi nyt on kuulema oppilaat ja koululaiset sanonut. Ei tarvitse kiinalaisesta koronaviruksesta olla huolissa, koska Kiinasta ei tule yleensäkään mitään kestävää. No, katsotaan, että pitääkö paikkansa. Tässä kaikki. Jatkuu.